Varokaa teeskentelijöitä ja huijareita. Vapaudellaan kerskaava uskova voi itse asiassa olla vapauden maskin taakse kätkeytyvä synnin orja. Toisin sanoen, sekä lainkiivailija että armonkiivailija voivat kumpikin olla hypokraatteja, eli teeskentelijöitä. Sanasta hypokraatti mieleen tulee yleensä sana ulkokullattu. Sillä on kuitenkin muitakin merkityksiä kuin ulkokullattu. Novumin mukaan sana hypokraatti perustuu kreikankieliseen sana hypokrissis, joka on suomeksi teeskentely. Sana hypokrite on suomeksi teeskentelijä. Sivistyssanakirjassa selitetään sanan hypokraatti, hypokriitti tarkoittavan näyttelijää, koomikkoa, huijaria, teeskentelijää tai tekopyhää. Lain kiivailija voi olla ulkokullattu ja tekopyhä. Hän ei välttämättä itse noudata lakia, vaan näyttelee muille olevansa hyvinkin lainkuuliainen. Armon kiivailijoihin törmää silloin tällöin esimerkiksi liberaalikristittyjen piirissä. He eivät suinkaan aina ole niin vapaita kuin väittävät olevansa. Armon kiivailija saattaa nimittäin olla monella tapaa synnin orja. Hän ei välttämättä tunnusta olevansa synnin sitoma, koska ei halua luopua synnistään. Vain syntinsä rehellisesti hylkäävä on Kristuksessa vapaa. Psalmissa 51 sanotaan, että Jumala tahtoo totuutta salatuimpaan saakka. Hän siis näkee maskimme ja teeskentelymme taakse. Voimme kenties huiputtaa maskillamme kanssamatkaajia, muttemme Jumalaa. Luukas kertoo, kuinka Jeesuksen ympärille oli kerran kokoontunut 1000 määrin ihmisiä. Heitä oli niin paljon, että he jopa polkivat toisiaan. Jeesus varoitti opetuslapsiaan näin. Ennen kaikkea kavahtakaa fariseusten hapatusta. Se on teeskentelyä. Ei ole mitään peitettyä, mikä ei tule paljastetuksi, eikä mitään salattua, mikä ei tule tunnetuksi. Sen tähden kaikki, mitä te pimeässä sanotte, joutuu päivänvaloon, ja mitä korvaan puhutte kammiossa, se katoilta julistetaan. Mutta minä sanon teille, ystävilleni, älkää peljätkö niitä, jotka tappavat ruumiin, eivätkä sen jälkeen voi mitään tehdä. Vaan minä sanon teille, ketä teidän on pelkääminen. Peljätkää häntä, jolla on valta tapettuansa syöstä helvettiin. Niin, minä sanon teille, häntä te peljätkää. Johannes puolestaan kirjoitti tilanteesta, jossa Jeesus keskusteli hänen uskovien juutalaisten ja epäuskoisten fariseusten kanssa seuraavaa. Niille, jotka uskoivat häneen, Jeesus sanoi, että ainoastaan sellainen ihminen, joka pysyy hänen sanassaan, tulee tuntemaan totuuden ja totuus tekee hänet vapaaksi. Fariseukset sanoivat Jeesukselle, etteivät he olleet kenenkään orjia. Jeesus vastasi heille, totisesti, totisesti, minä sanon teille, jokainen, joka tekee syntiä, on synnin orja. Jos siis poika tekee teidät vapaiksi, niin te tulette todellisesti vapaiksi.